Hei ja tervetuloa takaisin. Tänään jutellaan kollegani Anna Puhakan kanssa Kansallisgallerian Web3-projektista. Siinä tutkitaan, mitä lohkoketjuteknologia voisi mahdollistaa museo-, taide- ja kulttuuritoiminnalle nyt ja pidemmälle tulevaisuudessa. Tervetuloa Anna. Kiva, että kerkesit mukaan. Kiva, kun kutsut. Kerro vähän taustoistasi, mistä tulet tähän Web3-projektiin Kansallisgallerissa? Jes, eli mun tausta on pääsääntöisesti kuvataiteissa ja sitten hyvin pitkälti tällaisissa projekti- ja hankekokonaisuuksissa. Ja ehkä sellaisena erityisinnostuksen alueena on aina ollut verkostojen rakentaminen ja ihmisten yhdistäminen, joka tässä projektissa on siis ihan täysin keskiössä. Anna, sä olet yhteisötuottajana tässä Web3-projektissa. Mikä se yhteisö on ja miten se liittyy Kansallisgallerian toimintaan nyt tai tulevaisuudessa? Kansallisgallerialla on siis mahdollisuus parantaa ja demokratisoida niitä mahdollisuuksia taiteen ja luovan tekemisen ympärillä lohkoketjuteknologiaa hyödyntäen tämän projektin kautta. Mielenkiintoista. Ja tässä mielessä on äärimmäisen luontevaa myös, että me otetaan ihmisiä mukaan tähän yhteisöön yhdessä kehittämään, mitä kaikkea tämä lohkoketjuteknologia meille mahdollistaa. Eli me ollaan vähän niin kuin luomassa uutta tulevaisuutta yhdessä toisten kanssa. Käytännössä lähdetään ihan alusta. Kerro Anna, mitä kaikkea Web3-projektissa on suunnitteilla nyt tälle vuodelle ja tulevalle vuodelle 2024? Eli me olemme avaamassa uutta digitaalista alustaa, joka on lohkoketjunatiivi, jonne kenen tahansa on mahdollista tuoda omia luovia tekemisiään digitaalisessa muodossa esille. Ja sitten toinen asia, josta ihan superinnoissaan ollaan myös, on, että me ollaan tuossa tammikuun puolella julkaistaan tämmöinen generatiivisen taiteen kilpailu, joka on kaikille avoin. Ja se mahdollistaa todella mielenkiintoisen näköalapaikan, mitä tämän uuden lohkoketjuteknologian avulla voidaan taiteen kentällä tuoda esille. Todella jännittäviä ja hirveän erilaisia projekteja, mutta mikä saa sut henkilökohtaisesti innostumaan tästä Web3-projektista? Mua ehkä innostaa eniten se, että miten me päästään tämän hyvin laajan verkostomaisen yhteisön kanssa pohtimaan näitä asioita yhdessä, kehittämään niitä ja asettamaan ihan niin kuin uusia ideoita täytäntöön. Ja se, että me ei tiedä, että me saadaan olla uteliaita ja yhdessä rakentaa, on ehkä sellainen ihan jo taiteen peruslähtökohta, että yhdistetään asioita, jotka ei välttämättä toisiinsa suoranaisesti liity, ja tuodaan ja rakennetaan niistä uutta. Kiitos Anna, että tulit kertomaan tästä todella mielenkiintoisesta projektista. Kiitoksia. Tästäkin projektista kerromme syksyn mittaan lisää Kansallisgallerian eri kanavissa. Tervetuloa mukaan!